Minä olen kotoisin Espanjasta. Espanjan ja suomen kielillä on jotakin yhteistä, helppo ääntäminen. Mutta tänään me muistelemme menneitä, mitä tapahtui esimerkiksi viime viikonloppuna. Missä sinä olit viime viikonloppuna? Missä sinä kävit? Mitä sinä teit? Missä sinä olit viikonloppuna? Minä olin risteilyllä. Mm-hmm. Missä? Tallinnassa. Oliko kivaa? Oli. Tosi kivaa. Mitä sinä teit viikonloppuna? Perjantaina olin elokuvissa ja lauantaina olin kotona. Mitä sinä teit viikonloppuna? Kävin saunassa. Katselin telkkaria. Nukuin paljon. Lepäsin oikein kunnolla. Oikeastaan minä vain olin. On niin ihanaa vain olla. Kävitkö siellä Tukholmassa viikonloppuna? Kävin. Ja oli tosi kivaa. Lensitkö vai menitkö laivalla? Menin laivalla. Missä sinä olit viikonloppuna? Mitä sinä teit viikonloppuna? Kävitkö Tukholmassa? Minä olin kotona. Minä vain olin. Imperfekti. Tunnus on i. Katselin telkkaria. Nukuin paljon. Lepäsin oikein kunnolla. Tunnus voi olla myös si, si. Lepäsin. Huomasin. Tiesin. Huomasitteko? Ymmärsittekö? Tiesittekö, että tuhannet suomalaiset matkustavat laivalla joka vuosi? Suomalaiset matkustavat Viroon, Saksaan tai Ruotsiin usein viikon loppuna. Laivamatkailu on aika mukava, mutta matkalla aina sattuu ja tapahtuu. Lensitkö vai menitkö laivalla? Menin laivalla. Minusta on ihana matkustaa laivalla. Saa rentoutua. Mm. Mutta arvaa, mitä tapahtui. No? Visakorttini katosi. Ei. Joo, en löytänyt sitä mistään. Se jäi hotellihuoneeseen. Ei voi olla totta. Mistä tiesit, että se jäi hotellihuoneeseen? Ne toimittivat hotellista kortin satamaan. Siellä minä vasta huomasin koko jutun. Aika hyvää palvelua. Joo, se on mulle tuttu hotelli. Onneksi sain sen kortin takaisin. Onneksi. Visakorttini katosi. Mistä tiesit, että se jäi hotellihuoneeseen? Siellä minä vasta huomasin koko jutun. Katosi. Tiesit. Huomasin. Si. Mutta arvaa, mitä tapahtui. No? Visakorttini katosi. Ei. Joo, en löytänyt sitä mistään. Se jäi hotellihuoneeseen. Ei voi olla totta. Mistä tiesit, että se jäi hotellihuoneeseen? Ne toimittivat hotellista kortin satamaan. Siellä minä vasta huomasin koko jutun. Aika hyvää palvelua. Joo, se on mulle tuttu hotelli. Onneksi sain sen kortin takaisin. Onneksi. Kuule, Tanja, minne Markku meni? Markku lähti jo. Sinne palaveriin. Palaveriin? Niin, se palaveri alkoi jo 10:00. Alkoi jo 10:00? Ja kello on 12:30. No mitä nyt? No, herra Jumala, minunkin pitäisi olla siellä. Miksi se meni eikä sanonut mitään? No mene nyt jo siitä sitten. No, hemmetti. Hei muuten, mitä taksi maksoi satama? 10 €. 10 €. Mitä kautta taksi ajoi? Se ajoi keskustan kautta. Mm-hmm. No mitä maksoitte laivamatkasta?
No, 100 euroa. Niin, 100 euroa, mutta se oli kyllä tosi hieno reissu. Minne Markku meni? Markku lähti jo. Menee, meni. Lähtee, lähti. E katoaa. Palaveri alkoi jo 10:00. Mitä taksi maksoi satamaan? Alkoi. Maksoi. Ensimmäisessä tavussa on A. Toinen A muuttuu O:ksi. Laivamatkalla syödään hyvin. Laivalla on hyvä kokeilla suomalaisia ruokia. Niitä on tarjolla paljon. Mitä te söitte laivalla? No, me söimme ihanaa lohta ja mätiä. Niitä on pakko ottaa, kun ne on niin ihania laivalla. Söittekö seisovasta pöydästä vai alakarttiravintolassa? Me söimme alakarttiravintolassa, mutta siellä tarjottiin alkupalat seisovasta pöydästä. Mm-hmm. Joitteko viiniä vai olutta? No, me joimme kumpaakin. Mm-hmm. Minna ja Tero söivät lohta ja mätiä. Minna ja Tero joivat olutta. He joivat myös viiniä. No niin, päästään syömään sitten. He joivat kumpaakin. Olavi, veitkö jo postin sen kirjeen? Vein. Vein sen jo eilen. Toitko lehden? Toin. Tuossa se on, jos haluat lukea. Kiitos. Vietkö? Veitkö? Vein. Mitä te syötte? Mitä te söitte? Imperfektissä diftongi vartalossa muuttuu. Juotteko? Joitteko viiniä vai olutta? Missä te kävitte? Me kävimme näyttelyssä Kulttuurien museossa. Joo, suosittelen. Se oli tosi hyvä näyttely. Missä te olitte viikonloppuna? Me olimme pohjoisessa koko viime viikon. Missä te olitte viikonloppuna? Me ulkoilimme, kävimme lenkillä, saunoimme ja söimme hyvin. Joo. Me laitoimme hyvää ruokaa ja katselimme televisiota ja... Ja rentouduimme ja lepäsimme oikein kunnolla. Me olimme pohjoisessa. Me ulkoilimme paljon. Me saunoimme. Me söimme hyvin. Me kävimme näyttelyssä. Viikonloppuna ihmiset rentoutuvat, jokainen omalla tavalla. Jotkut ovat hyvin aktiivisia, melkein stressaavat. Jotkut taas vain ovat. On aika mukavaa vain olla ja miettiä. Olla möllöttää. Siinä supisuomalainen sanonta. Olemisen kulttuuri on hyvin mielenkiintoinen myös Suomessa, eikä vain Espanjassa. Ja sitten me vaan oltiin. Mitä ruokaa te laitoitte viikonloppuna? Jaa, mitäs me laitettiin?